Heipä hei ja tervetuloa takaisin seuraamaan Jyväskylän Openin syksyn 2022 finaalikierrosta. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Heipä hei ja täällä takaysillä onkin sitten, sanoisin, että hieman mielenkiintoisempia väyliä. Ja on. Ainakin visuaalisesti tosi kivoja. On. Siis Suomen kauneimpia väyliä myös. Muutama kappale kyllä, vaikka keli ei ehkä ollut nyt ihan kohillaan. Joo, mutta ei huonokaan. Ei. Heittämismielessä. Enemmän näin, että, niin kuin, että kun lähdet ihastelemaan luontoa. Aivan. Kun 9 väylää kisa on jäljellä, niin Saastamoisen Veeti ja Mäkelän Taavi jakaa ykkössijan 22 alle tuloksella. Jaatinen ja sinä olette siinä heti 2 heiton takana ja meidän heittueista sitten tai kameralla nähtävistä peleistä Markus Niva sitten pari heittoa sitten kolmossijasta takana sitten kuudentena miinus 18 tuloksella. Joo. Väylä 10 heti alkaa aika kinkkisellä väylällä. Tää on kyllä tämä on haasteellinen väylä, kun pitää saada kiekko tekemään monta eri liikettä. Vähän vasemmalle, vähän oikealle ja vähän ylös. Niin vähän ylöspäin ja kämmenellä. Kyllä sinne on mahdollista rystylläkin mennä. On. Mutta se on tosi paljon vaikeampaa. Se on ihan totta. Mut tosi kaunis, ikoninen väylä jälleen kerran tätä Laajavuoren vanhalta ja legendariselta radalta. Ja Jaatisen Toni, se vaan näyttää suunnilleen, että miten sen kiekon piti tässä toimii. No tuo oli kyllä hieno heitto, että ne vähän liian korkea, niin ei päässyt ihan perille asti. Aivan, mutta putilla silti. On putilla ja se on tällä väylällä jo paljon. Aika leveällä linjalla lähti tässä ja se tulee... Joo. Kostautumaan kyllä ja aika paljon rollasi taaksepäin. Joo siinä. Kyllä tässä pitää osua linjaa, jos haluaa. Kyllä. Tuonne on vaikea päästä tuurilla. Jos oikeinkään rystyheitolla sinne haluaa päästä, niin se vähän tuuria vaatii. Vos alivakaa kiekko. Tosi alivakaa kiekko. Ja... Se ei päätynyt kovinkaan mukavan paikkaan. Ei. Vasuurille ehkä helpompi. Kyllä, jos rystyheittäjä on. Niin. Niin. Varmasti on. Tämä oli kyllä tosi epäonnistunut. Se oli epäonnistunut. Ei pääse mihinkään. Tuo on vähän se paikka, mistä voi pian se paikka pökäleen kuule napata. Aivan. Siinä on, edessä on lukuisia havupuita ja vaikka ne harvakselta siinä on, niin niitä kuitenkin sen verran paljon, että sieltä ei Veetikään päässyt heti ohite. Ja nyt on tulossa punaista korttia. Kyllä. Katsotaan, miten Markus selvittää tämä hyvin samankaltainen tilanne. No melkein heittämällä koriin. Tosi hyvä. Hyvin. Ja täällä nähdään Taavin paikka. Tuossa näkyy tuommoinen lippusiima. Mitäs sen takana on? Mehiläisiä. No niin. Vai ampiaisia? Tai ampiaisia. Mä oon ampiaisia. Niin varmaankin. Joo. Niitä siellä on. Sepä ikävää. Tai hyvä heille, mitä ei nyt halua ajatellakaan. Kyllähän me luonnosta tykätään. Joo, kyllä me niitä kannustetaan. Joo. No oli se aika lähellä sitten. Näytti se ensimmäinen kuvakulma vähän erilaiselta. Joo, ja eli Toni puttamassa birdia. Ja siitä birdin niin. Sitä ottaa. Se on tällä väylällä, ei ole montaa birdia tullut. Haluatko tietää kuinka monta? No voin, minä olen. Kuusi. Oliko sinulla yksi? Oli minullakin yksi. Hyvä. Hyvä, Rauli. Kiitos. Lipsä hyvä putti. Markus säästeli ketjuja siinä. No siinä säästeltiin kyllä. Ei vanhan miehen kannata liikaa laittaa tuo. Ja näin, Taavi karkas yksin kärkeen. Ja kolme jaetulla. Jaatinen ja Savela ja Saastamonen siellä sitten. Jaetulla kakkossijalla. Tonikin vaikka aloitti vähän kehnosti, joo. Niin on kuitenkin pystynyt käärimään itsensä tuohon takaisin mukaan voittotaisteluun. Väylä 11 on sieltä vähän ehkä helpommasta päästä väyliä taas. Joo, vähän helpompi kuin edellinen, mutta ihan tarkistaa tilastoja. Mutta ihan rehellinen 2 heiton päällä. On joo, kyllä tämä on tai no. Niin. On sinne mahdollista heittää. Semmoisella superantsalla.
mutta sanoisin, että... Oi, mikä ikävä puuosuma, mutta se jäi kun se tuli meni. Kuitenkin auki. Tuolla pitää päästä vaan aukealle. Se on tällä väylällä niin kuin se minimi. Niin. Jos ei pääse aukealle, niin meillä koko varmaan voi birdi unohtaa. Joo, sitten vaaditaan jo taikatemppuja. Se päätellä väylällä onkin, että niin se baari tulee sitten verrattain helposti, vaikka jää vähän tuohon alkuun. Kyllä, kyllä. Joskin esimerkiksi kori on kyllä sen verran rinteessä, että siinä on helppo puttiralleekin sitten. On. Sitten Markus tykkää valitettavasti vähän vaikeamman heiton. Mutta sekin tuli sinne tielle. Katsotaan kohta. Kohta nähdään. No Vasuurille tietysti. Vasuurille tämä on tosi helppo väylä. Joo. Rohkenisin väittää. Kyllä tämä pelaa niin kuin näin. Tiestä skipit, noin. Kyllä, siihen jää semmoinen 70 metriä. 70 varmaan, yläväkeen. Aika hyvä. Joo. Niin tosiaan, kun puhuttiin tuossa siitä, että on nähty sitä, että tähän väylään niitä kakkosiakin otettu, niin taas ensimmäinen pelaaja, joka sen koskaan otti, oli Eagle McMahon, joka näytti paikallisille pelaajille tuossa 4-5 vuotta sitten, että tuolla on tuollainen taivasantsaväylä. Joo. Sen silloin taisi ottaa joku muukin minun mielestä. Saattaa olla jopa Macbetti. Ehkä. Mutta muistin, että Macbetti ei kakkosta ottanut tähän. Ei, kun Macbetti otti throwin kakkosen tähän. Eikä ollut. Ei ollut. No myö ei muista, ei mieti tässä. Me ollaan vanha, olen siitä aikaa. Se on ihan totta. Mutta joka tapauksessa sen jälkeen sitä on kyllä sitten nämä kovakiset jyväskyläisjunnut, Oskari Wikström, että sun muut harrastaneet kyllä sitten. Joo. Siellä Taavilla hänen oikein hyvä. Ja Veetille tosiaan 70 metriä. Tämä oli ihan putteri kädessä. Ja sieltä haetaan tuommoista haiseria. Vähän liikaa oli haiseria tuossa. Se ei ihan tarpeeksi pitkälle mennyt sitten. No joo, siitä jäi yli 10 varmaan. Siinä on. Vähän, no tietysti vasuurina ei jännitä niin paljon putata, että se ei lähde viemään tuonne rinteen mukaan tuohon. Mutta selkeästi jännittää. Ei ollut semmoista niinku tekemisen meininkiä tuossa putissa. Joo. Tonikin jätti itselleen vähän puttia tässä. Mutta ne... Tosi hyvä putti. Vaan. Joo. Kova vauhti jatkuu. Hyvää tekemistä. Todella on kyllä tosi paljon spinniä tuossa sen putissa. Näyttää, että se laittaa aika vähän vauhtia siihen kiekkoon, mutta se on niin paljon spinniä, että se jaksaa sinne korille asti. Joo, se on hyvä. Tuo on tuommoista kopitteluheittoja. Okay, juurikin semmoinen kopitteluheitto. Hyvän näköinen putti. Ja sitten nokka tosi paljon pystyssä, että ne ei ole ihan semmoinen laaseri, mikä lentää tosi pitkälle. Niin. Myöskin Marjuksille hyvä birdi siitä. Taavilla myöskin birdiputti tulossa. Joo. Veetille harmillinen paari siitä. Ja noin. Kolme birdiä, yksi paari tälle välille. Ja Taavi pitää itsensä tulla kärkipaikalle. Ja onko niin, että tämähän tarkoittaa sitä, että sinäkään et ottanut birdietä? Ei, mä heitin kakkosheito 5 metriä. Valitettavasti se on silloin autissa. Ah, taka-autti. Taka-autti. Se oli harmillista. Se oli harmillinen. Väylä 12, radan toiseksi helpoin väylä. Joo, mitäpä tähän. Jos siellä oli siellä etuisin nelonen on siirtymäväylä, niin no tämä on kanssa. Tämä on kanssa siirtymäväylä. Se on heitetty tuonne haiserin. Tuolla oli kyllä muuten kova tuuli, ainakin siinä kun minä pelasin tuolta. Jep. Tuli tuolta niin kuin rinteen alapuolelta. Niin oikealta vasemmalle tässä. Niin, aha. Kyllä. Niin tuo haiseri, niin ainakin minä hain sen niin tosi paljon leveämmältä, mitä normaalisti. Tosi paljon pohjaa oli tässä. Mutta oli kyllä niin vakaa ja jyrkkä ja pitkä. Pitkä. Niin olipa erikoisen näköinen heitto tavallaan. Niin, piikkihys. Piikkihys. Joo, se tuuli viestää kyllä tosi helposti.
niin kuin näin. Joo. Tuo on tosi ikävä pudota. On. Alamäkeen vastatuuleen. Joo, siellä ei halua olla. Mites tää pelaa vasurille? Varmaan ihan suoraan heittoa. Suora heitto, mäkin luulen, että haetaan. No joo. Jep, ja sitten olisi pitänyt olla suora heitto. Olisi pitänyt olla tosi paljon vakaampi kiekko. Joo. Siis kumpi heitti ekana? Mä heitin ekana. Ja sulla on valkoinen. Joo. No, päällekkäin. Niin, ja siis taisi, voisiko nyt käyttää nimenomaan termiä allekkaan, koska Veitin kiekko meni siis Markuksen kiekko alle. Ai niin, se meni, niin just joo. Niin. Nyt ymmärsin, minkä takia sitä ihmeteltiin. Se on tuo vaikea heitto tehdä. Sitä voi kuka tahansa mennä kotiin kokeilemaan pihalla, että miten se ei uskaltanut putata. Minä ymmärrän tosi hyvin. Mutta niin, Jaatinen olisi uskaltaa. Pitänyt putata. Niin, toisiksi helpoin väylä. Niin ja siis, kun ollaan niin, putilla. Oho. Tonikaan ei onnistunut siinä. Ei. Mutta Taavi. Se olisi kuitenkin, niin tuolla oltaisi saatu näköjään. No ei kukaan ei ottanut. Tuolla olisi saanut siis kato heiton kiinni, jos olisi mennyt sisään. Ja ei tässä ole kovin montaa väylää, että ne minusta ei ole varaa ottaa tuommoisia paareja. Niin kuin lay-uppeja. Niin. Jos voitosta taistella. Se on ihan hyvä pointti. Että on itse lay-upa tässä. No en lay-upa. Joo, ja siitä tuli birdi tälle väylle, joka on yksi paremmin kuin kenellekään muulla tässä johtotilanteessa. Juuso oli myöskin päässyt itsensä hilaamaan tuonne ylemmässä sarjataulukossa. Väylä 13. Tässä on melkoisia tunteiden vuoristortoja tarjolla useimmiten. Saariväylä, eli jos et jää saareen, niin sitten jatkuu dropparilla. Eli tästä haetaan, tämä on kakkonen tai nelonen käytännössä. Joo. Aika vähän kolmosia näkyy tähän. Ja toki isompiakin lukuja on tarjolla kuin nelosia tähän. Ja onpa niitä ykkösiäkin nähtyttää. Ui. Tuurille jäi kyllä. Meinas pomputa yli. Meinas mennä sisään ja meinas mennä ulos. Joo. Me kyllä tosi lähellä molemmat. Joo, kori yli ja joo. No niin. Takaa stoppi. Hyvällä tuurilla kenttiin. Mikäs sulla on pelikirja tässä? Mun pelikirja. No mä heitin tuoda saareen ja sitten leijappi kolmon. Rystyllä vai? Rystyllä tuohon korin juureen ja puttasin ohit. Taavilla oli aivan liian korkea heitto tossa. Joo. Tähän pitää heittää vaan tarpeeksi vakaa kiekkoja. Joo. Sitten tuolta vähän leveämmältä kuin tämmönen heitto. Että niin. Tässä on riski mennä pitkäksi. On monenlaista riskejä, mutta se on saaressa. Se on pelissä, joo. Ja tosta ei voi enää leijapata. Ei. Niin itse heitin leijapin lähempään. Ei ollut kyllä tarkoituksellinen, mutta aivan. Ja sitten Veeri. Tää varmaan pelaa vasuurille vähän helpompana tää väylä, kun on enemmän. Oho. Paitsi jos heittää pitkiksi. Siis ihan sillä, että on enemmän tilaa hakea tuolle haiserille. On. Joo. Mun pelikirjahan tässä on, että me pelaa aina niinku vakaammalla fairway driverilla, nykyään gingerillä. Ja heitän niin matalan kuin mahdollista ja skippaan tuosta tieltä sinne väylälle tai tuonne saareen. Joo. Erittäin hyvällä onnistumisprosentilla. Kuulostaa tosi vaikealta heitolta, mutta ne. Ei, sehän vaan. Ammattimies. Niin. Ammattimies. Veitillä aika huono lähäri. Pakko sanoa, että dropparilta pitäisi päästä kyllä lähemmäs kuin 10 metriä. Joo, kun se on semmoisella matkalla, että tuonne pystyy puttaamaan tuonne saareen. Niin. Ai. Rauta. Ei lähtenyt leijäppaan mun Markus onneksi siitä. Tässä on tosiaan Veitillä semmoinen tilanne, että tästä ohi putatessa niin joutuu auttiin. Mutta onneksi ei puttaa ohi. Ei putannut ohi. Mutta on varmasti hyvin tietoinen ollut tuossa kyllä tuosta takana olevasta autista. No niin. No, Markus kävi keulimassa. Joo. No
Ja sinne Taaville myöskin. Ja siellä on Jaatisen pöydiputti vielä kokematta. Se varmaan, niin... no ei, se oli vähän kauempana. No, se nyt mentiin tämmössä järjestyksessä. Näköjään. Että menkää tieltä pois. Niin... Pappa näyttää. Pappat näyttää. Oh. Ai, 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 ai. Kato, Jaatinen otti samanlaisen kuin itsekin. Noniin. Väylle 13 finaalikierroksella tuli myöskin yksi holari. Pakko antaa siitä mainita nimittäin alle 15-vuotiaiden junnojen Leo Kalapudas. Kuule, suuret onnittelut Leolle. Hyvä Leo. Hieno tuo, holari. Tuo on hauska holari väylä. Joo. Ikimuistoinen. Väylä 14. Tämä on tota, niin, tämän väylän ainoa vaikeus tulee siitä, että yleensä tässä on tosi kova tuuli ja silloin tämä on ihan hirveä väylä. Joo, ja sitten putatahan tämä on niinku kyllä, no se, siis se heittokin on hirmu vaikea, kun kova tuuli on, mutta ne onnekkaasti, eipä ollut paljon tuulta tuolla nyt. Okei, niin kuin se tuli tuolla toisesta suunnasta, ollaan vähän niin katveen puolella. Kyllä. Ja Toni laitto vähän pikkusen pitkäksi, mutta oikein hyvälle linjalla. Kuutille kuitenkin, että ei mitään. Ja tuolta suunnasta on turvallista putata. Joo. Nykyään ei enää paljon näe sitä pommihyssä vaihtoehtoa tässä, että joku palasi tuolta tuon oikean puolen niin kuin rinteen ylitä. Joo, se tota ne... Tää oli kyllä tosi hyvä heitto. Niin oli, se oli ihan juurissa. Se, niin, se pommihyssä, niin useimmiten silloin kun on tuulta, niin se on silloin helpompi heittää tuonne vaan vakalla kiekolla tuonne päälle ja antaa tuulen tuossa sitten korille. Hyvin suoristaa, mutta valuu varmaan vähän liikaa vasuuri ja pitkäksi. Putille, kyllä siitä. Jännä putille. On toistakymmentä metriä putattavaa tosta ja ei missään nimessä semmoinen, mitä olisi halunnut päästä pelaamaan. Meitillä vähän ollut nämä viimeiset väylät ollut vähän vaikeuksia, niin pysytäisikö tästä nyt? Mene. Hieno heitto, tolppa asuma. Kyllä. Se oli hyvä. Se oli todella hyvä. Hetken aikaa näytti, että jos jaksaisi pitää korkeutta tuossa, niin se olisi voinut pönttöön kolahtaa. No linjassa oltiin. Niin. Ensimmäisenä Taavi. Tää on tosi paha putti. Ei ollut. Ei ollut. Todella hieno. Todella ei kova rohkea paha putti. Hieno putti oli Taavilla. Taavi tietää olevansa. Niin, se tietää olevansa nyt niin kuin mestaruuksissa mukana ja... Ja silloin ei ole varaa niin kuin antaa tommosia. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Jaatinen, missäs putin edellisellä väylällä ja sitä edellisellä väylällä? Ei enää. No niin, nyt on kohituslaukaukset taas ammuttu ja päästään piirtelöjunan kyytiin. Piirtelöjuna. Tchuu tchuu. Tchuu tchuu. Marjukselle myöskin piirtelyä sieltä mukiin. Ja olisi vielä Veetillekin vähän piirtelyä tarjolla. No ja niin. Noniin, Starframe. Kyllä. Hienosti. Ja niin kuin nähdään siellä Taavi ja Joni, Toni sekä Rauli jaetulla ykkössijalla. Ja tosiaan Juuso Kalho kammennut itsensä tuohon neloseksi ennen Veeti ja Markusta. Joo. Väylä 15. Lyhyt par nelonen, kaksi putteriheittoa esimerkiksi. Ja monenlaisia heittoja pystyy joo tähän tekemään. Se on... Ja varmaan tällä heittoilla nähdäänkin monenlaisia. Joo, siis se on toi kakkosheitto tällä väylällä se juttu aika lailla. Että ne... Avauksella kun et osu mihinkään, kumpaankaan puuhun vasemmalla tai oikealla, niin oot aika hyvissä. Mutta ne... Tämän pitää olla hyvää, jos ei osu mihinkään. Joo... Sieltä, sieltä voi olla ikävä sieltä jatkaa. Voi olla ikävä jatkaa. Että tota, kori on tosiaan tuolla kallion päällä. Ja... Se on vähän semmoinen kinkkinen paikka tuolla korilla, että ne helposti on joku oksa tai puu tai risu mikäli. Ja männynkylki. Männynkylki eessä, että ne, sinne on tosi vaikea saada kiekko. Se oli kyllä Marukselta
epäonnistunut avaus. Tuolta voi pystyä vielä paaren pelastamaan. Tämäkin on hyvä linja, ja jos olisi nice. vähän pitempään suoraan mennyt. Vanha kunnon Arttu tuli ja naissas. Kyllä, maailmanluokan naissas. Älä naissa ennen kuin ländää. Ja Veeti laittaa hanat ja... nyt oli hyvä. Merkittävän suurella tuurilla. Nyt oli hyvä puuosuma. Ehkä vuoden parhaimpia puuosumia. Markuksella vaikea paikka. Joo, ikävä paikka heittää tuosta rinteestä tuonne. Oikeasti vaarallinen paikka pelata. Hyvin osuu linjaa, mutta kiekkovalinta oli kyllä nyt huono. Joo, vakaampaa olisi pikkusen kaivattu siihen, mutta tuo kuitenkin pääsi semmoiselle paikalle, että sitten nelonen on nyt kyllä taakka. Kyllä, kyllä. Nelonen on siellä melko varma. Tosi korkealle heittää Taavi tämä. No, se on putilla. Ihan hyvä loppu. Joo, pitkä hyppyputti siinä on jäljellä. Mutta. No niin, ei tämä... Se olisi ollut metri lisää, niin tuolta ei varmaan olisi voinut edes heittää tuonne korille. Se on ihan totta. En tiedä, pystyykö tästäkään. Näköjään pystyy. No tuo oli kyllä huikea hyvä. Oli ja lopputuloskin oikein mainio. Huikean hyvä heitto oli sieltä. Ja Veetillä sitten paikka. Oi, ei varmasti kattonutkaan tätä oksaa. Ei. Ai ai ai. Tuommoinen näkymätön oksa pilasi siinä heitä. Taavi puttamassa birdia ja voi pojat, mikä putti! Nyt ollaan kuule voittamassa. Vähän näyttäisi semmoiselta meiningiltä. Oh. Tuommoisia putteja kun rupeaa enemmänkin laittamaan, niin se alkaa olemaan Jyväskylän Openin mestaruus taskussa. Ja taskusta vetskari kiinni. Tosi hieno putti. En odottanut tuota. No niin, Veeti just näki, että miten se tehdään, niin nyt ei muuta kuin toisintoa perässä. Linja hyvä, korkeus ei. Joo. Onkohan siinä putti Markuksella? Ei tästä, ei oikein näe. Niin ei näe paljonko sinne oksia edessä. Kyllä siellä jonkinlainen oli. Hakuva oli. No niin, Toni puttamassa birdia ja mahdollisuus tasoittaa Taavin kanssa. Matka on lyhyt. Ja varmasti sisään. Joo. Toni pelasi väylä kyllä tosi hyvin. Kyllä pelasi. Noin Markukselle pari ja Veetille myös pari. Ja niin kuin nähdään, niin tilanne kärjessä on hyvin, hyvin tasainen. Joo, ei siinä ole oikein varaa virheitä tähän. Matti! Hei, me tarvittais keikalle äänentoista kalusta. Löytyisikö sulta meille jotain? Joo, kyllä! Kiitoksia yhteistyökumppanillemme ohjelmatoimisto Itäpu. Joo, Matti kyllä hoitaa. Väylän 15 muuten unohtui mainita, Jere Kuusinen oli ottanut Eaglen siihen. Aa. Se on kyllä mainitsemisen arvoinen suoritus kanssa. Kuulostin yllättyneeltä, mutta muistaakseni pelasin Jereen kanssa, niin ei mun pitäisi yllättyä tuosta Eaglestä. Että. Toni heittää tosi korkean kämmenen ja mihin tää menee? Aha! Ok! Sellainen. Se olisi mennyt tosi kauas, mutta kun se oli ottanut huomioon, että tuossa korin yläpuolella roikkuu tuommoinen oksa, että siihen kun osuu, tai oksa, puu. Joo, kyllä se olisi mehtään mennyt. Ei se nyt hirveän kauas ollut menossa. Varmaan putille. Mutta niin. Aika hyvä onnenkantamoinen oli siinä. Tämä näyttää normaalimmalta linjalta tähän väylään.
ja se oli hyvä. Se oli tosi hyvä. Siellä on kyllä linjat hallussa nätisti ja... Joo, ei ollut kaukana korista. Lähtikö Markus? Markus ei tosiaan tajua paljon kämmenheittoja harrastaa, niin... Ei ole tullut ainakaan. Tai muistu mieleen, että olisi semmoista tullut. Nyt jos on feidi tässä keikossa, niin sitten tämä on hyvä. Ei siinä ollut semmoista. Ei ollut. No, siinä on kyllä Veetille näytetty nyt kaksi linjaa, mihin heittää. Joo. Ja rysty haisin, että ei pitäisi kovin hassu temppu olla. Näytti kyllä, että irtoskereista aivan liian aikaisin. Minustakin näytti siltä. Mutta no, putilla. Markus varmaan joutuu tyytymään paariin. No. Kyllä. Kyllä tämä. Se on. Markus on leijää pannut lähempääkin. Niin, kyllä. Ihan suomalla viisaudella ymmärtää, että jos ei ole saatavissa, niin sitten ei ole saatavissa. Veetin birdiputti matkaa kymmenisen metriä ja korin takana on pelkkää alamäkeä. Tosta ei haittaa. Vaan. Tosta vaan. Sitten on nostoja jäljellä. Me ensimmäisenä puttamassa Taavi. Ja jälleen kerran kolme birdia putkea. Vahvaa tekemistä on Taavi. On. Myöskin Tonille on kolmas birdi tulossa putkeen tässä. Noinikka. Pirkula pohjois. Noniin. Ja niin kuin nähdään, niin sinä ja Juuso jäitte molemmat ilman birdia tällä väylällä. Joo. Mutta kaksi väylää on vielä jäljellä ja sieltä olisi periaatteessa kolmekin saatavissa pois noissa. Kolme miinusta tarjolla kahdelle viimeiselle väylälle, koska väylä 17 on par nelonen, jossa eagle on aivan mahdollinen. Joo, tuohon on laitettu tuo ilkeä auttiläntti tuohon koriin eteen, mikä niin aika paljon niitä eagle-yrityksiä usein ottaa pois. Mm. Mutta kyllä sitä kannattaa. Kyllä sitä kannattaa hakea. Kyllä. Ja maisemia. Niitä ehtii tässä katselemaan sillä aikaa, kun nuo alamäkipyöräilijät tuossa harrastaa omansa pois. Tämähän on yhteiskäyttöaluetta, niin monennäköisiä harrastajia tätä löytyy. Näyttäisi hyvältä linjalta Tonilta, mutta... Vähän lyhyt. Niin, meinasin just sanoa, että potku vaan puuttuu. Joo. Linja hyvä. Siitä on 50 metriä korille. Oo. Toisaalta... Pöyrätti voi ihan riittää. Niin, jos pöydit ottaa kahdelle viimeiselle väylle, niin ei ainakaan kovin kaukana ole sitä voittotuloksesta. No nyt. Nyt on enemmän hakua tässä ja tää näyttää tosi, tosi, tosi hyvältä. Paitsi... Mutta se meni auttiin. Haa. Siis se oli lyhyt. Se ei näyttänyt siltä. Ei näyttänytkään. Minusta näytti, että osuttiin kyllä niinku just siihen linjaan. Joo, sen pitää vähän pidemmälle vielä liitää. Musta tää on aina jotenkin kiehtovaa katsoa, kun vasuri heittää tää väylä. Mutta minkään heiton minne heitti menee? Tähän. Nosto eagle. Ok. Mut siis, siis se hulluinta tässä, että heitti suora. Jep. Suora, joka vähän käänti yli koko matka. Ja siis jäätävä linja. Tää on hullun hyvä heitto. Voi vitsi. Tää on paras heitto, mitä mä koskaan nähdään tähän väylle. Tosi paras heitto ikinä. Vau. Wow. Hei, kiitos Veeti. Oli hieno heitto. Meipä ton jälkeen tiille. Niin. Mites Markus? Markuksella on kyllä ollut tosi alivakaita kiekkoja. Ja... Olisi saanut vielä vähän alivakampi ollakin. No. Jäi peliin kuitenkin. Joo. Joo. Ei ole pitkä matka. Mut kori on semmoisessa paikassa, että jos tuossa vähän epäonnistuu tuossa pituuskontrollissa, niin voi päätyä joko auttiin tai sinne tuonne korin taakse rinteeseen. Ei jääntynyt kumpaankaan. Joo, Toni ties, että se onnistui kyllä tuossa. Erityisen mielissä. Markus taitaa olla ihan hyppyputti hommia. Vähän nousee. Ja... siihen korin alle. Oikein hyvä. Ja
Hetkinen. Jatkettiinko? Niin, täällä oli normi OP. Okei. Ei ollut dropparisääntöä. Ei ollut dropparisääntöä tällä okei. Okay. Normaalisti tässä välillä palataan se droppari tai autti heitot. Mutta ei tällä kertaa. Oi, voi. Tuohon ei ollut kyllä taavilla varaa. Oliko taas legendaaristi liian lähellä? Niin. Ja toiseksi viimeinen päivä. Eli Toni on nyt nostolla birdia ottamassa. Veetikin eagleä ottamassa. Hieno eagle. Eli Veeti tässä otti taavin kanssa. Toni nousee kahden heiton kärkeen. Marjuksille hyvä birdi. Tonille hyvä birdi. Joo, todella, todella hyvä. Ja näin. Tilanne viimeiselle väylle mennessä on se, että Toni johtaa yhdellä heitolla. Raulikaan ei tainnut eagleä siihen saa. Ei saanut. Väylän 17 jälkeen halutaan kiittää ja muistaa meidän patroneita, eli osoitteessa patreon.com/discgolffinland voi liittyä meidän tukijoiden joukkoon ja sitä kautta päästä auttamaan meitä tässä tämän frisbeegolf-videon tuotannossa ja myöskin sitten osallistumaan näihin arvontoihin. Eli tämän heittuen pelaajat ovat tuon upean Mint-kiekon sitten nimmaroineet ja se menee tällä kertaa Pilvisen Juhalle. Onneksi olkoon. Suuret onnittelut, Juha. Ja sieltä tuli minttua. On. Ja hieno Hardy Movin tuommoinen vähän splatterikiekko. Joo. Väylä 18. Tämä on aika vaikea väylä. Tämä on tosi haastava väylä. Itse asiassa radan vaikea. Ja hyvä väylä ennen kaikkea. Pelasi muuten finaalikierroksella 4,2 keskiarvolla. Joo. Tähän birdit on tosi harvinaisia. Eli tilanne on tosiaan se, että Jaatinen tarvitsee paari ja sun pitäisi saada birdi tästä. Joo, pitää paikkansa. Mutta Jaatisen paarikaan ei ole mitenkään itsestään selvä tässä, koska väylä on monella tapaa haastava. Auttia vasemmalla, auttia oikealla ja kori on semmoisessa paikassa, että ohi putatut menee helposti tosi kauas. Joo. Katsotaanpas, mitä se Toni tähän keikkaseen. Tonilla ei varmaan ole kättä heittää tuonne korille asti. Joten se ei lähdekään yrittämään semmoista, vaan pelaa tuohon keskelle väylä. Tuo on kyllä tosi lyhyt. Tosi lyhyt. Joo, tuo oli varmasti lyhyempi kuin mitä Toni ajatteli. Se ihan varmaan niin kuin joku fairway. Ei ollut missään nimessä driveri edes millä heitti. Siitä on ainakin 80 varmaan vielä korille. 80 pitkää metriä. Menen sanoa, että tämä on varmasti vasemmalla autissa, mutta se oli Markus tietää kiekko. Se oli niin alivakaa kiekko, että sehän tuli putille. Kyllä. Taavi. Vielä mahdollisuuksia jonkinlaiseen tulokseen. Kyllä aivan liian korkea heitto. Onko? On se. Joo, ja ei se. Tähän ei pysty oikein tuommoista heittämään. On siis, tää on vaikea lähäri, varsinkin kun ei näe tuota koria oikein, korin jalkaa siis, että niin. Mihin se pitäisi saada alas. Leveä haiseri. Ja lyhyeksi jää. Lyhyeksi jää. Taitaa ehkä olla ringissä. Katsotaan. Mutta siitä on tosiaan vielä tossa se riski, että ohiputti tosiaan helposti menee niinku kakkosrinkiin tai kauemmas. Taavi pelaa fiksusti siihen lähelle koria. Veetin birdiputtipaikka. Tää on tosi vaikea. Niin, se olisi vaan pakko laittaa, jos haluaa voittaa. Ei se ole kyllä menossa. Ei. Toni. Niin sinähän oot tässä vaiheessa pelannut tämän päälle kyllä, pois. Kyllä, mä oon pelannut eli, tämän eli päälle. Toni tietää, mitä sä oot pelannut tähän. Minä en tiedä. Ja olisiko niin, että sä oot pelannut tähän paarin, niin Toni tietää, että sillekin riittää paari. Joo. Markus puttamassa birdiä. Ui. Ja sitten ne kuuluisat rollit sinne ja kakkosrinkiin, kuten taisin tuossa vähän ennustaa. Noin. Ei sentään auttiin asti. Ei sentään auttiin asti, mutta kakkosrinki.
tähän tuli ainoastaan 2 birdia finaalikierroksella. Ystävämme Hao Kanerva ja Timo Kantelinen. Sitten Taavikin ruiskas vaan aika rajusti ohi korista. Niin, ja oltiin taas aika lähellä. Noin, Markus kirjoittelee vielä lukua siinä. Kakkosta haettiin ja nelosta tulee. Pitkä puttailu on tällä väylällä meneillään. Noniin, sieltä tupla poki ja näin ollen tiputtiin 3. sijalta. Markus saa siitä kuitenkin 2/4 ja Veetille paari. Ja Torille tosiaan paari tulossa ja sitä kautta mestaruus. Kyllä. Hyvin pelas kuule Toniinia. Eihän siellä ole paljon mokia ei tullut. Joo, ja sit se, että niinku vaikka tuossa niinku muutaman ensimmäisen välin jälkeen oli vähän siinä ajatuksessa, että noinkohan se Toni sieltä vielä itsensä mestariksi kairaa, niin kyllä se vaan sieltä näin teki. Näin pääsi tekemään. Eli lopputilanne on, että minä ja Veeti ollaan toisena ja Toni voitti viimeisen väylän pokilla hienosti. Joo. Itsekin siis otin pokiin tuo. Aa. Niin, CTP1. Aa, niin joo, tässä on tääkin videolla vielä. 2. Katsotaan, kuka on. Kuka heittää pitkälle? Kuka heittää pisimmälle? Sinä vastaan Veeti. No niin. Mä annan tässä ihan kaikki niin kyllä tuolle kiekolle. Ok. Ja sitten paiskasin sen tuonne. Autti. No elää viiti, Arttu. Vähän respektiä, hei. Se oli hyvä heitto. Se oli hyvä heitto. Se oli, oli lennon aikana niin noin 14% oli pelissä ja 86% autissa. Mutta. Amatimies. Kyllä. Mutta tämä Veetillähän kyllä rukkasta riittää. Jaa. Mutta ne... Se ei riittänyt. Noniin. Ja sieltä onnittelut mestarille. Joo. Laulu. Niin. Laulu. Voiton laulu soi. Terveisiä Anssille ja Joakimille tästä voiton laulusta. Kyllä. Noniin. Onneksi olkoon kaikille ja kiitoksia. Hyvä tsemppi Tomilta. Laulu. Kyllä. Respect. Ja Mondo, joka taitaa Disco Finlandiakin nykyään sponsoroida ja Joen liitokin. Kiitos. No niin, siellä vielä sitten kredit sinne menee, kredit kuuluu. Kyllä. Hieno kisa saatiin. Ja joo, se oli tiukka ihan viimeiseen asti. Oli. Ja nähtiin huikeita onnistumisia, nähtiin eagleja ja nähtiin triplabokeja ja kaikkea sillä välillä. Kyllä tää on frisbeegolfia parhaimmillaan. Joo. Ja tässä nähdään kaikkien sarjojen parhaimmat pelaajat tai top-listat ja siellä on sanottava, että tuo MA1, kun se nyt on tuo Intermediate, niin siellä kanssa aika kovilla tuloksilla meni kärki. Joo, hyvin on pelattu sielläkin noin minkähän reittingin kavereja ne nyt onko. Niitä on 900 siellä. Niin, 909 paikkeilla joo. Ja näin ikään, kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Meidän kanavalla jatkuu sisällön tuottaminen myöskin läpi vuoden, niin eikä karatko mihinkään siinä mielessä. Minä olin Hiltusen Arttu, mulla oli mukana selostamassa täällä Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.